Hyvät ystävät, tervetuloa äskeisen Teknavin kauttaikain ensimmäisen TV-tunnarin myötä Teknavin uuteen maailmaan, Teknavin podcastiin. Koska meidän syksy TV-kautemme on jopa 30, niin ajattelimme tämän juhlatuotantokauden takia hiukan laajentaa materiaalipohjaamme ja avatkaamme uusi kanava. Ja päätimme pistää oikein podcastin pystyyn. Tässä sitä nyt sitten ollaan. Näitä jaksoja tulee 12. Me muistelemme vanhoja kuvausreissuja, testiajoneuvoja ja meillä tulee jopa vieraita, jotka ovat vierailleet Teknavissa ja hyvin yllättäviäkin sellaisia. Ja kenenkäs muun kanssa minä näitä sitten muistelisin kuin hyvän ystäväni, ralli-ikonin, armoitetun kulinaristin, rallilegendan, työkaverini Markku Alenin kanssa. Hei ystäväni. Morjesta. Mitä kuuluu? Kiitos, ihan hyvä. Kiitos, hyvä. Sä oot aina yhtä virkeällä päällä. Todella. Hyvin me ollaan nimittäin herännyt. tehty niin pitkään yhteistyötä, että tuntuu, että me ollaan kuin semmoinen vanha pariskunta tässä. Kyllä. Miten, mikä on podcasti? Onko sulla hajuakaan? Ei hajuakaan. Mä oon joskus niitä kuunnellut ja nyt aletaan opettelemaan. Joo, en minäkään katsonut yhtään podcastia. Mulla ei mitään hajua. Tää on jonkinlainen näköradio, missä jauhetaan ja puhutaan ja muistellaan. Ja totta. No se on taas jo aina totta. Kyllä. Mutta mietipäs Markku sitä, että ensimmäisistä kuvauksista, koko Teknavin historian kuvauksista on aikaa miltei 15 vuotta. Se on pitkä aika. No mihin tämä aika on mennyt? Nopeasti, liian nopeasti. Aivan. Ja mietipä sitä, sä olit vielä silloin 50 paremmalla puolella, mä olin 30. Nyt ollaan jo, se riittää. Me oltiin nuoria poikia Kyllä. silloin. Mutta joo, päivän teemasta vielä sen verran, että muistelemme meidän ensimmäistä kuvausreissua. Silloin Italiassa, mutta nyt kerron sulle muutaman faktan meidän ohjelmasta. Noniin. Tämä yllättää jopa nuoren polven, kuinka kauan tätä on tehty ja millä tavalla. Meidän ensimmäinen lähetyksemme oli 19. tammikuuta 2011. Se tuli keskiviikkona. Noniin. Jaksoja tuli 14, ne oli myöskin puolen tunnin lähetyksiä. Ja se oli muuten silloin Teknari nimeltään. Teknari? Joo, Okei. Mutta koska emme halunneet astua kaikkien varpaille, niin muutimme sitten 2014 tämän Teknaviksi. Joo. Siinä on Teknavia ja navigointia, niin sehän oli ihan loistava nimi. Ja se meidän eka kausi oli semmoinen studiopainotteinen. Studioemäntänä oli Silla Matheisen ja minäkin tein muistaakseni 4 studiojaksoa sinne. Ja ensimmäinen jaksomme silloin tammikuussa 2011, se käsitteli aiheita, jotka tänä päivänä tietysti jopa hiukan naurattaa. iPadin tulemisen, eli syrjäyttääkö sormitietokoneet, kannettavat tietokoneet. Sitten oli meidän tämä Italian reissu, jota hetken kuluttua käymme läpi. Sitten meillä oli semmoinen taitoajokisa, jossa pitkän linjan kuljettajat ja julkisuudesta tutut ihmiset ajoi semmoista leikkimielistä rata-ajokisaa Premier Parkissa Porvoossa. Mutta tämä ohjelma oli tavallaan ihan ensimmäinen niin kuin laaja-alaisemmin niin kuin tekniikkaan ja autoiluun keskittyvä TV-ohjelma. Kyllä. Että olihan niitä autoiluohjelmia ollut nyt MTV:llä ja Yleisradiossa jo 60-luvulta myöten, mutta kun tähän saatiin tämä tekniikkakin mukaan, kyllä. niin tämä oli siinä mielessä ihan uusi. Ja kun miettii meidän historiaa, niin miten me ollaan saatu tämä sähköautoilun ja sähköautojen kehityskaari nähdä. Totta kai joo. Se on ihan huikea. Ja yksi tärkeä asia, tämä on yksi pitkäikäisimmistä ja yhtäjaksoisesti joka vuosi lähetettävistä kotimaisista TV-ohjelmista MTVn kanavalla. Selvä. Koska mietin, että mitäs niitä nyt on, 10 uutiset, tulosruutu, Huomenta Suomi, Salatut elämät. Eihän niitä hirveästi ole. No ei. Onhan Putostakin tehty, mutta siellä oli välivuosia muutama. Ja Teknavi vaan menee eteenpäin. Ja joka vuosi, yhtäjaksoisesti. Mutta sitten meidän tuottajamme S. Kalsi kertoi hauskan ja todellakin mielenkiintoisen yksityiskohdan tästä ohjelmastamme. Kuunteles. Nimittäin Teknavia on ensimmäisestä tuotantokaudesta alkaen tehty HD-muodossa. Okei. Vaikka siis nähän HD-lähetykset, ne oli silloin aika monella testejä siihen aikaan. Kyllä. Ja eihän HD-televisioita, oliko niitä vielä siihen aikaan olemassakaan. Näin on. Ja nykyään jokainen tarvitsee HD-television. Ja vielä TV-tekniikan historiaa siinäkin, että Teknavi oli ensimmäinen MTVn pilottiohjelma, joka siirrettiin toisesta tuotantokaudesta eteenpäin tiedostona. Eli ennenhän ne tuli niin kuin nauhana. Totta kai joo. Mutta nyt ne tuli piuhoja pitkin, täysin valmiina lähetyksenä MTVlle. Kiva kuulla. Tunnisteita myöten.
Olemme olleet tekniikan edelläkävijöitä, kyllä. TV-tekniikan. Mutta Markku, miten me oikein sitten pamautettiin itsemme tähän ohjelmaan? Onko sulla muistikuvia? No jotain. Mulla on sellaisia, että Pekka Kaidesoja. Tuottaja silloin. Niin, Pekka soitti mulle terveisiä. Ja kaikki. Joo, terveisiä joo. Pekalle. Niin. Ja mun piti niinku käydä tässä hommassa, että kokeillaan miltä tämä tuntuu. Aivan. Ja sitten lähdettiin Italiaan ja siitä sitten matka on jatkunut. Joo, koska Pekka muistaakseni se sanoi mulle, että tämmöinen ohjelma alkaa, mutta sitten siihen tarvittaisiin semmoinen viihteellisempi osio. Että miten tuo Alenin Markun kanssa alaisitte säätämään? Mä sanoin, joo, miehen tuntien, joo, kyllä hullun tunnistaa. Niin tää, jotenkin tämä parikaksi valjakko ajattelu olikin muista hyvä idea. Sut tunsin, koska mä olin tehnyt jo ruutulippua ja MM-ralleja ja olin haastatellut sua jo sinne. Ja sitten tämä niinku homma, niinku, että tällä tavalla. Niin. Näin tätä voikin tehdä. Ja tässä sitä ollaan vieläkin. No vielä ollaan, joo. Mutta tiedätkö Markku, mikä on ollut yksi teema, tärkeä teema meillä näiden kaikkien vuosien aikana, kuvauspäivien aikana? Ruokailu. Me syödään kuin siat. Joo. Ja siitä ei pääse mihinkään. Ei. Ja nimittäin koko meidän Teknavin TV-budjetti, niin mehän syödään puolet siitä. Kyllä. Mutta nyt mä kysyin, että mikä tämä meidän podcast-budjettimme on, niin sanoin, että ei sovi lounat eikä päivälliset. Ei. Joten tässä kohtaa ajattelin, että meidän täytyy saada taustalle alansa paras. Me ollaan aina haluttu tutkia ja kokeilla uutta ja hioa sen sit asiakkaalle huippukuntoon. Tosi usein me kyllä ollaan oltu ensimmäisiä Suomessa näissä asioissa. Ja tämähän on aika paljon sama, mitä Teknavikin on koko historiansa aikaan tehnyt. No me saatiin nyt tästä ideaa, että me valmistetaan teille joka jaksoon joku sopiva ruokakori sit kaikesta osaamisesta ja kaikesta, mitä me ollaan kehitetty tähän mennessä. Sattumalta itselläni tulee syksyllä myös täyteen 30 000 kauppiaana, kuten Teknavilla on 30. juhlattelevisiokausi. Ja tämä yhteinen Ferrari-kilpailu, jossa voit voittaa 2 hengen matkan Italiaan, korostaa hienosti meidän yhteistyötä ja tärkeitä asioita Ferrarin testauksen ohella. Italiasta tunnelmaa, herkullista ruokaa ja aitoa kulttuuria. Kiitoksia Markku Hautala sinne Järvenpäähän. Nyt kun meillä alkaa nämä ruoka-asiat olla kunnossa, niin me keskitymme hetken kuluttua tähän ruokalaatikkoon, jonka jälkeen on mukava katsella televisiota ja vanhoja klippejä ja muistoja. Ja tässä kohtaa täytyy esitellä meidän ensimmäinen vieraamme, unelmien poikamies, bachelor Joonas Kenttämies. Tervetuloa. Kiitos paljon. Ja tässä jo valveutunut podcastin katsoja kuuntelija ihmettelee, mitä ihmettä hän tekee meidän ohjelmassa. Me puhummeko tänään naisista? Ei herra paratkoon, emme puhu, vaikka sekin olisi hyvä teema. Puhumme ja muistelemme vanhoja. Ja yllätämme tässä sen verran, että Joonas, sinä olit kautta aikaan ensimmäisen Teknavi-kuvausten kuvaaja. Kyllä. Rohkea poika. Älä, ja katso mikä hänestä on tullut. Elvis. Mitä kuuluu? Hyvää kuuluu, kiitos. Hyvää kuuluu. Ajattelin 15 vuotta sitten melkein tehtiin ensimmäiset kuvaukset. Sä olit silloin mukana kuvauksissa ja pannas pieni kuva. Katsopas, minulta löytyi arkistostani nuori mies 15 vuoden takaa. Tässä. Ensimmäinen kuvauspäivä näköjään, ja snoukkari, niin. Kuvauspäivä takana ja San Marinossa varmaan hyvin siis nukutun yön jälkeen. Oliks mulla silloin vielä noin pitkä fleda? Se olet sinä. Joo, no niin. Nuori mies. En ole tolla ajalta kuvia nähnyt hetkeen. Kaikkea mäkin olen säilyttänyt. Hei, hetken kuluttua muistelemme tuota reissua ja vähän kyselemme sinultakin, mutta otetaan täältä meidän ruokalaatikosta. Nämä tulivat ja susia. On hieno. No huhu. Ja katos, tänne tuli viestikin täältä nimittäin. Oikein, kuuntelepas. Juhlatuotantokauden ja uuden podcastin kunniaksi. Tässä teille koettavaksi ja nautittavaksi aito raito sushi-platterimme. Huippulaatuinen raito sushimme on aitoa japanilaista kulttuuria kunnioittavaa sushia. Valmistamme sushia edelleen itse ja teemme kaiken alusta alkaen oikein. Käytämme ainoana vähittäiskauppana Suomessa sushiemme valmistuksessa maailman parasta A-premium-laatuista koshihikari-riisiä. No niin. Ja olen testannut ja olen syönyt, niin kyllä minä tiedän. Haluatteko jonkun pienen viipaleen tästä? Mulla kyllä tämä lohi on kyllä... Yksi jokaista. Yksi jokaistako? Siis miten noi näyttää tommosilta tuplakokoisilta? Niin iso on. No kato, kun juhlakauden kunniaksi No niin. suuret miehet
suuret puheet, tuplatarinat. Wow. Miten kun olet tuommoinen urheilijatyyppi, niin onko väliä mitä syöt aina vai tarkkailetko? Kyllä mä tarkkailen, enkä ihan sen urheilun takia. Mulla on atooppinen iho ollut koko elämän ja siitä ollut niin kuin oppia, että mitä syödään ja mitä ei. Että sokerit kun jättää ja alkoholin pois, niin sitten voi paremmin. Miten me Markun kanssa sitten pärjättäisiin? Lohi mulle, kiitos. Siinäpä se. Hei, ruvetaan vähän katselemaan vanhoja tarinoita. Siis todellakin ensimmäiset kuvaukset oli siinä syksyä 2010 Italiassa, Boloniassa ja tässä ensimmäinen siivu. Jos tähän aikaan vuodesta iskee niin sanottu autourheilukipinä, niin jos vaan lompakossa on fyrkkaa, niin kannattaa lähteä vaikka tänne Italiaan. Italia on moottoriurheilun mekka. Ja jos sä saat kyytiin tällaisen suomalaisen legendan, niin mikäs tässä on ollessa? Hei, Markku Alén. Buongiorno. Dr. Alén täällä Italiassa. Tomma muista. Ciao Markku. Buongiorno Marko. Hauska nähdä ja kiitos kutsusta. Kiitos. Tämä oli tosi hauska. Hei, eikö tämä Italia kuitenkin ole sulle vähän semmoinen niin toinen kotimaa? No sinne päin onhan mä nyt sanotaan 74 kun mä aloitin täällä, 75 Fiatilla ja siitä sitten mentiin 13 vuotta ja sen jälkeen kaiken näköistä tehnyt heidän kanssa töitä. Onhan tää yksi niistä hyvistä paikoista mun historiassa. Joo, tässä semmonen niinku puolijumala täällä Italiassa. Moottoriurheilufaneille. Se on historiaa. Hei, mutta mihin sä toit meidät? Mennään katsomaan se toi museo. Se on aika mielenkiintoinen. Ei siellä ole moni suomalainen kyllä käynytkään. No mä uskon näin, että se on erittäin mielenkiintoinen. Siellä löytyy historiaa. No, mitä me tässä seisoskellaan? Sisälle, mestari. Joo, siitä mentiin sisään sitten Lampon museoon. Mitä muistikuvia? Onko meillä minkälaisia muistikuvia? Ei mitään. Mä en muista tuosta museosta hirveästi. Mä muistan vaan, että me lennettiin Milanoon, mutta se olikin Bologna. Joo, Bologna. Bologna. Eikö me sitten lennettykään Milanoon? Ei, Bologna. Mä luulen, että Bologna. Oliko se suoraan sitten sinne? Voisiko se olla? En minä muista. En mäkään kysyä. En mä ole ihan varma. Mutta tässähän kävi, niin, kerro vaan. Niin, että mä muistan vaan, että me lennettiin, mä luulin, että se oli Milano, mutta Bolognaan. Ja otettiin pari Lamboa alle ja ajettiin 300 San Marinoa. Joo. Pari Lamboa mukaan. Siinähän kävi siis sillä tavalla, että mähän jäin edellisenä iltana ja yönä Münchenin lentokentälle, kun satoi kaatamalla lunta. Joo. Ja mä en päässyt silloin illalla tulee. Mä jäin sinne kiinni ja aamulla sitten, olisiko sitten ollut Milanoa vai Bologna, koska mä tulin taksilla ja suoraan sinne Lampon museoon. Ja me aloitettiin saman tien kuvaukset, nuo ensimmäiset kohtaukset, kun tavattiin. Ja sä olit tehnyt jo siellä museolla jotakin jo itseksesi ja esitellyt niitä, koska mä en ennättänyt enää siihen. Mutta toi oli se meidän startti. Ja ihan niin kuin, siis kun mä rupesin katsoa näitä, niin mulle ei taas... huono. No ei se nyt huono ollut, mutta kun ei muista mitään. Joo, just näin. Ja katsotaan seuraava pätkä, koska nyt päästään siihen vauhtiin. Joo. Ai me mennään heti vauhtiin vaan. No kannattaa lähteä. Superleggera. Nämä ei ole niin kuin sanotaan pitkien miesten pelejä, mutta on aika hieno tää. Onko Alcantara vai mitä mokkaa tää on, mutta hieno on hei. Ei muuta kuin San Marino. Avanti. Ai herra jumala. Pää on katossa. Ja matkatavaraa pääsee yksi toppatakki ja luottokortit. Ja jos on käteistä rahaa, niin sekin toimii. Vaihdelaatikko on erittäin hidas. Et siinä tulee sellainen viive, joka sitten tekee tällaisen, niin kuin sä nyt käytät aina, että tulee äkki merisairaaksi. Hyvännäköistä kuvaa. Pois me laitetaan Corsa. Niin nyt tää on niin kuin täydellinen kilpa-auto, mitä Lamborghini on tehnyt. Se on niin kuin sanotaan Lampon parasta sitten, että silloin tulee tehot
jousitus, kaikki Mikään ei ole muuttunut tarinat. Nyt ajetaan niin sanottu perstuntumalla, jos ajettais kovaa. Siinä se tuli eka. Jos ajettais kovaa, 330. Kato kohta. Hieno matka-auto, mutta tällä pitäisi olla vapaat nopeudet, päin ajaa 200-250, niin voisi niin hakea ominaisuuksia, mutta näinkin ihan jees. Liioittelisimme, kuinka lujaa mennä? Kyllä me mentiin aika lähelle 300. Nuorella miehellä tulee housuihin. Ainakin tippa. Ainakin tippa. Vitsi, toi oli... Joo. Toi oli noi kuvat, missä mä oon tuolla sisällä kuvaamassa, niin se oli hyvä treeniä. Ensinnäkin se, että hirveätä kyytiä mennään, niin käsivaralla pitää ottaa kameraa. Se oli järjestelmäkamera tai Joo, järkkärillä mentiin jo tuossa vaiheessa. Ja sitten se, että pitää koittaa pitää pokkaa samalla Markun tarinat. Joo, Joonas oli tavallaan siinä minun asemassa, niin mukavasti puhui minulle ja Joonas oli sitten kuvaamassa. Menit se suhteellisen kovaa tuossa. Mutta tämä oli muuten tämä Lambon-malli muuten, Lamborghini Gallardo Superleggera. Superleggera. Ja se oli muuten just ton vuoden 2010 malli, se oli toi LP570-4. Hieno peli. Uusinta uutta silloin. Niin. Se oli oikeasti, joo. Ja näitä valmistettiin vielä 3 vuotta. 2013 oli viimeinen valmistusvuosi sitten tuolle Lambolle. Mutta ollaan me senkin jälkeen tietysti testailtu Lamboa, mutta toi oli ensimmäinen kerta mullekin, kun mä olin jonkun superauton kyydissä. Joo. Se oli ihan ensimmäinen kerta. Niin sä olit normaalisti ollut ladan kyydissä järven päässä. Järven päässä, joo kyllä. Joo, tämmöisiä nämä muistot. Mitäs muita hauskoja muistoja siltä reissulta? Kyllä me syötiinkin oikein hyvin. Niin, onko meillä matskua sieltä San Marinosta? Mennäänkö me sieltä sinne vielä? Haluatko mennä suoraan sinne? Muuten, maistakaapa, se on tosi hyviä, mutta mä käytän yleensä syö suoraan sormin, niin kuin ajatut japanilaiset tekee. Mutta nämäkin pitäisi, sehän on se hyvä tapa, että jos syö sormin, niin sitten kun kastellaan vähän tuohon liemeen, niin se pitäisi kertaheitolla vetää sitä. Mä vedin nyt kakkoskertaa täällä, mutta ei se haittaa. Mennäänpä seuraavaan. Tästähän me lähdettiin sitten Riminin kautta San Marinoon. Eikö se näin? Oli se Riminin kautta kotiin? No, sitä on vaikea. Otetaan, se on kuitenkin värilähetys edelleen. Jatkakaa. No, ei olla mustavalkoisessa. Ei vieläkään. Hieno tunnari. Hei, missä me ollaan? Sulla on näitä ystäviä pitkin Italiaa. Kerro nyt, mikä paikka tää on? Me ollaan nyt tultu, mitä me ollaan nyt koko päivän matkustettu tuolta Lamborghinin tehtaalta. Me ollaan nyt San Marinossa ja Paolo Valli on mun vanha kaveri täältä ja Paulolla on näitä kaikennäköisiä herkkuja. Tässä on hänen Maserati, joka voi verrata ihan täysin katu Formula 1. Näitä on tehty siis 50 kappaletta. 50 kappaletta. 8 Italiassa ja loppu on sitten missä on pitkin maailmaa. Että tää on aika, niin kuin sanotaan, tämmöinen maailman harvinaisuus. Mutta se mikä näissä on myös mieleen, että nämä on rekisterissä. Että nämä on katuautoja ja nämä on Formula 1. Toi oli villilaite. Tää on mullekin aivan uutta. Mä en ole koskaan ajanut tällaisella autolla, tai sanotaan näin sportilla katuautolla kuin tää on. Että kun tää on, niin kuin mä oon todennut, tää on niin kuin katuauton F1. Että no nyt kokeillaan vähän miten tämmönen ampuu eteenpäin, että nyt mennään. Pelottaa ihan suorastaan, hei. Se armottomasti menee, hei. Aivan mielettömästi. Tässä voi sanoa, että auto vie miestä. Tässä ei ole traction control ja tällaisia, että täytyy olla pirun tarkkana, että ei tää lähde piirtämään mihinkään suuntaan. Tämä ohjaus on aivan käsittämättömän hieno, kuin tarkka tää on. Kyllä tässä pitää olla järki päässä, tai muuten tulee aspiriinihommia. Tai aspiriini ei ehkä riitä enää, sitten mennään puranaan jo. Tarinat on järjettömiä. Maserati MC12. Kyllä. Joo. Muistatko Mark muuten, mihin toi perustui toi Maserati, minkä perusta se oli? Mistä se tavallaan tehtiin. Se oli semmoisen Ferrari-malli, muistatko, kun oli perustajana se Enzo Ferrari niminen malli. Niillä oli sama vaihdelaatikkomoottori ja runko, ja se perustui just siihen. Ja siinä oli Ferrari-moottori.
Joo, ihan täysin. Joo. Ja silloinhan Ferrari vielä omisti Maseratin. Kyllä, tai Fiat. Niin, se oli Fiat Chrysler. Ja nythän se on tuo, otas nyt, kun mä lukeekin täällä jossain. Stellantis, joo. Mä vähän neuvon sua. Se on hyvä, että joku on tehnyt hyvät taustat. Sulla lukee paperilla, mutta täältä tulee totuudet. No ihme, jos ei tulisi. Joo, niin se oli sitä aikaa. Mitäs Joonas muistat? No ton kyllä, niin kuin suakin, niin muakin jännitti. Siis oli niin kapeita ja mutkaisia teitä. Me oltiin siis vuoren huipulla tossa. Joo. Ja sitten siellä pitää vielä päästä testaamaan sitä vauhtia. Niin sitten tossa kun koettaa pitää sitä kameraa samalla katsoa, ettei mennä, tai ei mun työ ollut katsoa, ettei me lähdetä tieltä sivuun, mutta Siis tosi niin se oli Maserati. Mä en muista mikä malli toi oli, mutta joo. Mä itse asiassa 2019 kuvasin sitten semmoisen Enson kyydissä kans yhden matkan. Missä päin se tehtiin? Me ajettiin siis Puolasta Ateenaan. Semmoinen supercar rally. Niin siellä mä pääsin Enson kyytiin vähän aikaa. No niin. Siellä mä mentiin yli 300 reippaasti sillä Ensolla. Uskalsit mennä kyytiin? Joo, se oli siis, kuski oli entinen F1, niin kuin, mikä se nyt on, test driver. Joo. Eli sulla on sitten kuitenkin tartuntapintaa Technavikin jälkeen ollut autoiluun. Joo, jonkin verran ollut, joo. Sä tykkäät tehdä jotain? Joo, tykkään vauhdista. Aivan. Mutta Markullekin toi näkö oli elämys, koska se nytkin vielä sanoit, että se oli ihan ilmiömäinen peli. Oli huimalaite. Ainoa vaan, että ajoasento oli karmea. Joo. Että se ei ole pitkälle äijälle tehty se auto. Joo. Kuka tämä Paulo Valli oli, kenen luona me sitten mennään? Paulo Valli on tämmöinen miljardööri San Marinosta. Joo. Ja nykyisin omistaa Leedsen rallin. Aivan, missä sekin on tullut. Joo, kuvattiin Technavissa aikoinaan sitäkin. Joo, se oli jännä. Siis mennään sinne vuoren huipulle ja sitten aukeaa se autotalliovi, joka oli sitten niinku parkkihalli. Hän oli oma parkkihalli, missä oli vuosimalleja niinku Lamborghini vierekkäin eri vuosilta. Joo. Ja sitten oli vanhoja ralliautoja ja se oli yksi sun autosta oli siellä kanssa. Tästä me muuten otetaan yksi erillinen jakso, koska siellä oli just niitä sun huippu-urheilun aikoinaan niitä vanhoja Lancia 037 ja me päätettiin, että otetaan siitä jossain kohtaa ihan oma juttu, mutta se oli uskomaton se hänen autotallinsa. Joo, uskomaton meni vielä, sori että mä keskeytän, mutta hänen isä, Paulo Vallin isä, yli 350 tämmöistä niin kuin MotoGP-prätkää, siis vanhan TT. Joo, tämmöinen prätkämuseo, aivan mieletön. Joo. Yli 300 pyörää. Siellähän tuntuu, että me pitäisi käydä vielä uudemmankin kerran. Mennään sinne. Joo, ootko pitänyt Pauloon yhteyttä? Ollaan me yhteydessä. Silloin tällöin. Joo. Oliko se Paulon kanssa, kun me käytiin sitten siellä vuoren huipulla ravintolassa? Oho. Se taisi olla ja sitten oli toi Piero. Se oli se, mä muistan sen kaveri. Joo. Pitkä äijä. Mitä me syötiin siellä? En muista mitä syötiin, mutta ensinnäkin se ravintola oli kiinni. Oli niinku sesonkin ohi, niin se oli kiinni se ravintola. Ne avasi sen meitä varten, mutta sitten se oli tarjoilijat niinku smokeissa. Ja sitten viini oli niin hyvä, että yhdessä vaiheessa sitten mä kysyin siltä tarjoilijalta tästä viinistä, että hei, mikä tää on, että mistä tää saa. Niin se vaan nauroi mulle. Oli se, että no niin, pikkupoika, tää ei ole sulle. Älä luule, että sä voit tätä ostaa mistään. Mä olin, että okei. No eli taisi olla niinku Paulon joku en muista, mutta toi on just Paulo Valli. Joo, se oli selvästi joku semmoinen pullo se. Joo, mutta tämä oli ensimmäinen, siis koko meidän ohjelmasarjamme ensimmäiset kuvaukset, että nämä tuli sitten ulos 19. päivä tammikuuta 2011. Joo, Niin ja hei, onneksi olkoon, 30 kautta. Kiitoksia. Sinä olit myöskin yhtenä kivijalkana. Kyllä me ollaan monta kertaa mietitty, että joo, mitähän tässä käy, että vieläköhän me jatketaan, mutta tässä nyt ollaan taas uuden kanavan äärellä. Että no niin, wow. Minkälaista sä toivot elämäsi suunnan olevan? Pysytkö tässä TV-kuvauspuolella, elokuvat, kaikki nämä kiinnostaa edelleen? Joo, elokuva ja tarinankerronta kiinnostaa. Et mä oon nyt muutama vuosi sitten aloin käymään, 2018 vai 2017 aloitin käymään näyttelykoulua myös Jenkeissä sen takia, että oppisin ohjaajana ymmärtämään paremmin näyttelijöiden työtä. Hyvä. Ja sitä kautta sitten niin huomasin, että siitäkin tykkään ja niitäkin hommia niin kuin aion myös tehdä. Okei. Meidän olisi pitänyt ajat sitten mennä jo tuommoiseen näyttelijäkouluun. Ja teatterikorkeakouluun.
Edes jonkinlaista testiä ja apua tähän hommaan. Hyvin te olette vetänyt. Todella. Tuosta tuli muuten mieleen silloin, kun oltiinhan meidän Sammari, me oltiin ainakin poistumassa jo lentokentälle, niin sä teit yhtäkkiä semmoisen kaarroksen johonkin kemikaalikauppaan. Mä mitä ihmettä sä meet tekemään? Sitten tuut sieltä, niin tällainen pussillinen aina hammastahna tuubeja. Marvis hammastahnaa. On paras. Käytät sä edelleen? Kyllä. No sullahan täytyy olla 80-luvulta ne vanhemmat. 70. Marvis. Joo, kyllä. Et sä Kankkusen Juhallekin sitä Marvista? Mä annoin joululahja Juhalle tuubi. Et sä sanonut, että se pitää laittaa ihan toiseen paikkaan? Joo, kyllä. Marvis, joo. Onko siinä jotain myrkkyä, että se oikeasti valkaisee kovemmin? Ei se valkaisee sekä hampaat että naaman. Hyvä se tekee. Mutta joo, sä oot edelleen Marvis-miehiä. Kyllä. Mitä sanotte muuten Suseesta? Hyvä. Siis tämä riisi on niin semmoinen. On. Miten tätä nyt oikein luonnehtisi? Kokoava ja semmoinen niin kuin muree tää riisikin, mutta tää on ihan niin kuin sitä A-premium. Kyllä, tää. ehdottomasti. Voi suositella. Joo. Hei, jatketaan. Me lopettelemme tässä kohtaa meidän podcastiemme ja seuraava podcast tulee taas sitten meidän sunnuntain TV-ohjelman jälkeen. Avautuu jälleen kanavat ja jälleen uuden podcastin seurassa. Kiitoksia Joonas. Me voisimme tässä vielä katsella muutamaa vanhaa pätkää ja me ei niitä teille myöskään näytetä sitten ja syödä tässä. Ja sitten me lähdetään Joonaksen kanssa naisiin. Kyllä. Ja Markku jää kihlottelemaan sormustaan. Kyllä. Näin me tehdään. Kiitoksia teille kaikille ja nähdään ensi viikolla. Kiitos. Otetaan pari palaa tuossa ja viedään tytöille loput sitten sinne. Kala on hyvää.